Joo, termostavan pöytää. En ole kanavalla esitellyt vielä itseäni sen koommin. No ei ole ehkä ollut syytäkään tai tarpeellista. Tilaajamäärät on aika vähäisiä ja tuskin musta ihan Repelverksin kaltaista tubettajalegendaa tuleekaan. Eikä ole tarkoituskaan, eikä ole aikaakaan sellaiseen. Mut kunhan nyt harrastelen. Eli Valtakoski Jesse olen. Nimeltäni asun parhaisilla Varsinais-Suomessa saaristossa. Kiinnostuksen kohteena on luonto, liikunta enemmän ja vähemmän. Ehkä metsässä liikkuminen on se mun liikuntamuoto, niin mikä mua kiinnostelee. Ja metsätyöt, ylipäätänsä metsurin työt, kiipeilytyöt, nostokorityöskentelyt, haastavat ongelmapuut ja pihapuut, niin kun, ne kuuluu vähän mun ammattiin. Ja se on veressä kulkeutunut sukuvika, niin alkoholismikin, mistä nyt, siitä on kyllä päästy hyvälle mallille siinä mielessä, että se on hoidossa ollut reilu pari vuotta. Ja se pysyy hoidossa niin kauan, kun mä en ota ainuttakaan oluttörppöstä taikka kosken viinapulloa. Mutta joo, tämmönen vahinko pääsi käymään, että tuli hopea salava ja rytkähti tuolta tuonne talon kulmalle. Ei tapahtunut kovin suurta vahinkoa. Nyt on polttopuu savottaa pikkasen edessä, ei pahastikaan, mutta pikkasen. Mitä mun kanavalla sitten tullaan näkemään ja millaisella tahdilla, niin tahti ei tule olemaan päätä huimaa, vaan aina tehdään silloin, kun ehditään. 3 lasta kotona, pieniä lapsia kaikki. Itse vuorotöissä ja vaimotöissä, niin kännykällä ei olla ihan koko aikaa. Videoita ei ehditä tekemään. Videoeditoinnit on aivan hakusessa. Hyvä, että YouTube Shortsia jotenkin osaa jotenkin edes tehdä ja ei nekään vielä ainakin oikein mallikkaasti mene. Mutta pikkuhiljaa, eikä kukaan ollut seppä syntyessään. Kanavan sisältönä tulee näkemään varmaan erinäköisiä moottoriajoneuvoja, varsinkin pienkoneita. Pienkoneet toimii mulla puoliksi ammattina, mutta kyllä ne nyt harrastuspuolella vielä on. Eli ruohonleikkureiden, moottorisahojen, raivaussahojen, siimaleikkureiden ja kaikkea tällaista pienkoneiden huoltoa, kunnostusta ja korjaustyötä. Ja sitten on tällaista K10 Nissan Micra 5-sovinen, 163 000 ja risat ajettu ja mä olen auton 3. omistaja. Tämän tieliikenteeseen elvyttäminen siellä. Pakoputki vähän pörpöttelee takapäästä ja kuskin puolen etuiskuvaimenin on mallia loppu. Pihamalta löytyy avofiskari ilman konetta, aloitettu projekti. Ei ole mulla ollut koskaan vedessä. Eikä välttämättä tule olemaakaan. Katsotaan, on myöskin myytävänä. Aika kun ei kaikkea riitä. Siitä löytyy toinen fiskari. Täytyykin lähteä kauemmas, kohta rupeaa koira haukkumaan. Tulee toinen koira vastaan. Tää toinen fiskari, niin se on ollut mulla vedessä 2020. Siinä on mielenkiintoinen tarina sinänsä, minkä takia mä olen sen näinkin kauan säilyttänyt, vaikka ei ole ihan huippukuntoinen enää. Niin se johtuu ihan yksinkertaisesti vaan siitä, että se on Seilisaaren vanha varavene ja mä arvostan Seilisaaren historiaa ja Seili on paikkana todella upea. Ja kun sattuu, mä kaupalla löysin tuohon alkuperäisen koneenkin silloin, kun mä kaverilta ton ostin. Se oli tuossa nykyisessä asussaan. Nyt mä olen alkanut sitä vähän riisumaan. Ottanut sieltä istuimet ja kaikki ylimääräiset puuosat sisältä pois. Vielä pitäisi ottaa vähän laudotusta sieltä auki. Vaihtaa tervettä tilalle ja lyödä tervaa päälle. Ja tarkoitus olisi kokeilla tuollaisella otrauskammalla tuohon lasikuidun päälle tehdä semmonen lasikuitunen tai lasikuituun puujäljitelmä maalaus, eli ootraus. Semmonen olisi tarkoituksena. Siinä on T80 olympiavuodelta 66 8 hevosvoimainen yksisylinterinen moottori on siinä. Siitä tulee vielä kans vähän jotakin videota
Mitäs muuta tässä sitten? Sitten on tämmösiä, mitä kunnostellaan. Tätä nyt ei kunnostella, tää on mallia Deutzer. Arvoltaan ei mikään älytön, ei näe vaivaa niin lähtee kytkintä tuohon vaihtamaan. Toi on 25 € nyt ollut myynnissä. Se on muuten katsottu toimivaksi, mutta kyski on hajalla, eli siimapää pyörii koko aika siinä mukana. Täältä löytyy sitten lisää aarteita löytyy täältä puolelta. Täällä on tämmönen, mikä hiljattain ostettiin. Aloitettu läpikäymään 370 Jonseredi. Ilmeisesti kampiaksi eli Stefaton kaput äärimmäisen hienossa kunnossa muuten. Kaasuttimen kalvot ja polttoainelinjat, sytytystulppa, kaikki mahdolliset on läpikäyty ja tehty ja vaihdeltu. Vierestä löytyy Jonseredien yksi kruunomalleja. Jonsered CS2153VH Ulticor ammattisaha. Kiinni leikannut, uusi mäntä odottelee paikalleen pistoa. Siiman päällä oleva raivuri Jonsered GR36 löytyy myöskin myynnistä tälläkin hetkellä hinta. Tällä hetkellä 110 €. Satasella lähtee. Sektorisuoja puuttuu eikä ole raivuuterää eikä muuta vastaavaa. Hommeliten häpeämallin sahoja. CSP 3314 ne olisi tarkoitus tosta vielä leipastaa sen verran käyntikuntoon, että siitä joku saa itselleen. Mökkisahan Partner 400 formula käy ja kukkuu, mutta niin kuin näkyy, niin jouset on aika kuoleentuneet, eli tärinävaimennus on hyvinkin puutteellinen. Ulkohuussista löytyy lisää 290 Eco EVL. Luultavasti kokeilevaa, että lähteekö käymään ja ei sen enempiä mitään. Ei ole arvolta kovin kummonen saha. Lähtee myyntiin hyvin pitkälti tossa kunnossa. Jonsered 535. Hieno saha. Ilmastointiteippi on jättänyt jälkeensä, ruuvi karannut täältä näin. Olisi tarkoitus myöskin katsoa, että kummonen homma on saada kuntoon. Edullinen mökkisaha myöskin jollekin. Harrastajille löytyisi Jonseredin Komettia. Tässä on sellainen ongelma, että tässä on kytkinkoppaa paikallaan pitää tai purukoteloa paikallaan pitävä pinnapultti. Kierteet on mennyt. Joutuu luultavasti vaihtamaan öljynsäiliön puolelta. Ellei hyvällä tuurilla lähde pyörimään tosta. En oo asiaan vielä ehtinyt perehtymään. Lähtee luultavasti tossa kunnossa myyntiin, tuli heräte ostoksena vaan. 345 partneri mulla löytyy työalla tuolta tallista. Siinä on hommaa. Hyvin vähän, erittäin siisti kuntoinen Jonsered Jubilee Edition CS2150. Äärimmäisen hyvä moottorisaha myöskin, tarkoitus kans tehdä huolto. Lähtee myyntiin Jonseredin CS2145. Myöskin todella hyvä saha. Niin kuin nämä ruotsalaiset Jonseredit vielä on. Myyntikohteita ovat nämä kaikki. Voi olla, että jonkun Jonseredin vielä pidän ehkä itselleni varasahana, kun itseltäni löytyy 2000, mitäköhän vuosimalli tää oli nyt sitten, 15 muistaakseni, niin Stiili MS261. Muutama lehtipuhallin, ei mitään merkkikamppeita. Talonista puuttuu kipinä ja harmaa vekotin toimii, mutta
pitäisi vähän säätää. Ekko CS 2900. Olisi tarkoitus kans käydä osittain läpi, tuunata, portata, maalata mieleiseksi. Tulisi vähän niinku tommoseksi kiipelikäytön varasahaksi ja veistelysahaksi. Sieltä löytyy sitten mun aarreaittani. Elikkä sieltä löytyy Homeliten XL800, XL12, uudempaa XL12, Homeliten mökkiminisahaa, Homeliten 600D ja toisesta tallista mulla löytyy vielä projektina isävainan ensimmäinen moottorisaha vuoden 1957 Homeliten 719, mikä olisi tarkoitus entisöidä ihan täyteen iskuun ja näitten Homelitien entisöintivideoita tullaan näkemään ja niille pitäisi koittaa keksiä joku ihan arvoisensa paikka. Vielä en oo sitä keksinyt. Ja perheellisäyksen myötä kun aika on kortilla, niin. Pressun alta löytyy Toyota Timangi. Valehtelematta ainakin 30 vuotta seissy. On myöskin myynnissä, löytyy ihan nettiautosta, kun käyt katsomassa Toyota Timangi, niin en tiedä onko muita ilmoituksia tällä hetkellä. Valehtelen, eipä löydy nettiautosta. En laittanut nettiautoon sitä, koska nettiauto on muuttunut häveliäksi. 2 ilmoitusta 12 kuukauden aikana pystyy nykyään julkaisemaan ilman maksua. Mutta Facebookin puolelta löytyy, kun käyt katsomassa Marketplaceen, kirjoitat vaikka Toyota Timangi, tai kun käyt katsomassa mun nimellä Jesse Aaltokoski, niin löytyy myynnistä. Se lähti tasarahatonneilla, lähti se eteenpäin. Siinä on pari eri tekniikkaa, alkuperäinen tekniikka on varaosatekniikka. Hyvin paljon on työtä tehty, jonkun verran jäljellä. Peltityötä on pikkasen jäljellä, sen jälkeen alkaa pohjatyöt ja sitten olisi niin kuin maalausta ja tekniikan paikalleen pisto takaisin ja sähköhommia ja vähän verhoiluhommia, jos sitä oikein timanttisen timangin haluaa. Sellaista turinointia ja tarinointia. Se tulee olemaan luultavasti tämä mun kanavan sisältö vähän vaihtelevalla menestyksellä. Tulkaa katselemaan, jos kiinnostaa. Mä toivotan teille erittäin mieluisaa maanantai-illan jatkoa ja ollaan kuulolla. Se on moro!